matkaa ja Petteri lähti matkaa. Kova suoritus. Tällä varoitusajalla. No se on kato, kyllä silloin vaan niinku lähdet. Mä kyllä tiesin se homma, että Petteri on meidän mies, että se lähtee. Niin. Täällä suoristossa ollaan. Komiao. Ja Pirjo ylittää. Hyvin, hienosti meni. Hyvin meni. Vähän mutainen tuolta. Ei mitään ihmeellistä. Kurkiaura. Anteeksi, varpusaura. Mikä noin niinku päällimmäisenä mielessä? Ihan huisia oli. Kyllä. Entäs teillä? No, täydellistä. Noniin. Entäs miten täällä? Menikö hyvin? Menikö hyvin? Niin. No vihreä plus plus. Noniin, hyvä. Entäs teillä? Ihan mieletön päivä. Kiva. Entäs täällä? Oliko järkeä? Oliko vyrtti? Oli todellakin järkeä. Yes. Kyllä nyt oli ennusteet täysin kohdalla. Hyvä. Mikolla. Kyllä. Ei loska. Ei loska. Ei. Joo. Se oli hieno. Päätän raporttini tähän. No, ihan perfect. No, joo, 5/4. 50-60.